Welcome to Basic Finnish. Emergency phrases in Finnish. Apua. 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 Auttakaa minua. Auttakaa minua. Auttakaa minua. Soittakaa poliisit. Soittakaa poliisit. Soittakaa poliisit. On tapahtunut onnettomuus. On tapahtunut onnettomuus. On tapahtunut onnettomuus. Kiirehdi. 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 Soittakaa ambulanssi. Soittakaa ambulanssi. Soittakaa ambulanssi. Tarvitsen lääkäriä. Tarvitsen lääkäriä. Tarvitsen lääkäriä. Pysähdy, varas. Pysähdy, varas. Pysähdy, varas. Tulipalo. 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 Ole varovainen. Ole varovainen. Ole varovainen. Varo. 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 Soittakaa palokunta. Soittakaa palokunta. Soittakaa palokunta. See you soon.